No moikka! Niin päätin tehdä nyt tällaisen videopostauksen ja esittelen teille nyt sitten mun laukun sisällön. Ja oon nyt viime aikoina käyttänyt tätä laukkuu. Tää on tosi iso. Tosi kiva, että tonne mahtuu vaikka just kamera. Niin että mun laukusta löytyy sitten tällainen meikkipussi. Minkä sisältä sitten löytyy 2 huulipunaa. Maybellinen. Vähän tummempi ja vähän vaaleampi. Sitten 2 huulikiiltoa. Toinen on Lumenen ja toinen on Rimmelin. Toinen on tummempi ja toinen vaaleampi. Sitten meikkivoide. Totta kai. 2 puuteria. Varmuuden vuoksi. Aina pitää olla 2 puuteria. Ja sitten tällainen, millä levitetään sitten sitä puuteria. Sitten löytyy totta kai kamera. Kamera löytyy. Tosi iso kamera, sen takia iso laukku. Sitten siihen löytyy salama, minkä sitten laitan, jos on tarvis. Sitten löytyy lompakko, minkä sisältä sitten löytyy kaikki tarvittavat. Kortit ja rahat ja viisat ja kaikki mitä nyt tarvii. Sitten totta kai tupakat ja sytkeri. Ja sitten tietysti tärkein osa mun elämääni kännykkä. Ja sitten välillä löytyy tietysti jotain kynsliimaa ja muuta. Et mitä nyt voi nainen tarvita. Ja niin. Sitten välillä tietysti löytyy aurinkolasit ja ehkä joku juomapullo. Ehkä hiuslakkaa. Tosi harvoin. Ripsari ehkä. Mut en nyt sit tiedä. Mut ne on tällaiset tavalliset, mitä aina on mukana. Joo. Tänään kävin sitten just äsken kävelin Annille. Ja sitten Sara tuli siihen mukaan ja käytiin Heses. Me söi siinä ja me söin donitsin. Ja join kahvia. Joo. Mut nyt me ollaan tekemään kirppiskamoja. Noita tuli nyt vähän lisää. Et jos huomen käydään sitä äidin kanssa laittaa lisää näitä tavaroita sinne. Että tervetuloa vaan katsomaan. En sit tiedä. Et aika monta takkia nyt ja kenkiä tulee tosi paljon. Että näin. Mut joo, ei tästä muuta. Hei hei!